Nyt saavumme Ukrainaan. Perille tultiin. Purettiin 2 rekallista, joten haluan kiittää teitä ja kaikkia mukana olleita, eli Transportti Hosike kuorma-autoista ja hänen ihanista kuskeista. Kiitos ukrainalaiselle yhdistykselle Suomessa ja heidän logistiikkakeskukselle, mistä saatiin myös tämän suuren avustuskuorman. Suuret kiitokset Sydämelle Saastamalasta, heidän avusta ja tuesta. Kiitos teille kaikille kansalaisille teidän lahjoituksista. Ilman teitä me oltaisiin täällä eikä pystyttäisi auttamaan. Suuret kiitokset. Дякуємо нашим друзям з Фінляндії, дякуємо транспортникам, дякуємо нашим друзям з нашого фонду, дякуємо, хто допомагав, хто підставив плече. Дякуємо нашому колегові з нашого фонду, директору бази «Люкс». Слава Україні! Героям Героям слава! слава!